Kasperi Kapanen, huomenna edessä elintärkeä Saksa-ottelu. Pakko voittaa, jos haluaa päästä jatkoon. Millaisilla fiiliksillä joukkue on sinne menossa? No rennoilla fiilikset. Eipä siinä niinku kannata turhia paineita ainakaan ottaa mukaan. Mun mielestä kun pelataan samalla tavalla kuin pelattiin eilen Kanadaan vastaan, niin tulee hyvä jälke. Te olette pelannut koko turnauksen kuitenkin suhteellisen hyvää kiekkoa, maaleja vaan ei ole syntynyt. Millä siinä pidetään niinku henki yllä, ettei tule sellaista tuskaa päälle? No pitää vaan jatkaa jauhamista ja heitetään kiekkoja ja maaleja, että loppujen lopuksi ne on niinku pakko vähän meidänkin suuntaan pomppia välillä. Ja mun mielestä niinku Kanada-pelissä ja varsinkin Slovakia-pelissä niin oltaisiin voitu tehdä vaikka 5-6 maalia, mutta et ei vaan mennyt. Mutta et kun vaan tiedät, että niinku, et me pystytään siihen, että meillä on sellaisia äijä, jotka osaa tehdä maaleja, ja niin kuin minä itse lukien siihen. Ja kyllä se sitten menee, kun vaan tehdään tarpeeksi töitä se eteen. Tässä teidän hyökkäyskin on vähän tässä elänyt. Minkälaisia muutoksia se on tuonut teidän pelaamiseen? Ei, nyt mä menin tuohon Mikon ja Hinen kanssa siihen saman kenttään ja ne on pelannut loistavasti tämä turnaus, niin siihen oli hyvä mennä pelaa Kanada vastaan ja ekaksi peliksi, niin mun mielestä pelattiin tosi hyvää lätkää. Kanada tuli aika kovaa siinä koko ottelun. Oliko se jollain tavalla erilaista peliä kuin Jenkkejä tai Slovakiaa vastaan? No eipä oikein, että lätkähän se sekin vaan on, mutta tavallaan niillä on se oma brändi, miten ne pelaa, että ensimmäiset 50 minuuttia niin antaa kovia paineita ja varmasti yrittää sillä lailla pelotella ja saadaan niinku semmoista henkistä yliotetta, mutta mun mielestä me suoriutettiin siitä tosi hyvin, että maaliedessä vähän oltiin lampat ja viime pelissä tekivät siitä maaleja, mutta et muuten oli kyllä hienoa siitä meidän joukkueen. Seuraavana on Saksa vastassa. Minkälaista tietoa teillä on siitä joukkueesta? No, kyllä meillä nyt jotain, että katsotaan video nyt illalla ja katsotaan vähän nyt ylivoimaa, alivoimaa ja niin poispäin ja karvaukset sun muuta, että ollaan sitten valmiita pelaamaan, mutta et kova joukkue sieltä tulossa vastassa, ei voi niinku yhtään taso laskee, että pitää olla yhtä kovaa kuin mitä Kanada vastaan, niin saadaan se 3 pistettä sitten kotiin. Kiitos. Kiitos.